numerolla 123. I'm Tangerina, Tamma, jonka isä on I'm Special the Muse. Emä Tillis Topscore. Emän isä Tangelo van der Zuthove. Hanna Heiskanen on kasvattaja ja omistaja. Arvio hevoselle I'm Tangerina. Se suoritti tänään tasaisesti. Sillä oli ihan hyvä takajalkojen tekniikka edestä. Se olisi saanut olla vähän enemmän koukussa sen etujalat. Se teki tasaisesti, mutta siitä jäi niinku uupumaan semmoinen nopeus ja reaktiivisuus, mitä nykypäivän urheiluhevonen tarvitsee. Se esitti joo kapasiteettia, mutta siitä puuttui semmoinen viimeinen tsuffi, mitä tarvitaan sitten, että päästään nykypäiväisiä ratoja läpi. Pisteet tänään tekniikkakohdasta 7.7, kyvystä 7.8, luonne- ja yhteistyökyvystä 7.7, keskiarvo 7.7.